Eiks ollakin? No kyllä täällä näin on ja aurinko paistaa niinku Forssa saa aina paistaa niinku hyvin tiedät. Osaanko forssalaiset sanoa F:n? Minä sanoin, että forssalaiset ei osaa sanoa muuta F:ää kuin pesun varissa, joka on sitten taas pesun fati. Pitääks tää, onks tää pelkästään niinku tämmöstä urbaani tai agrarilegendaa vai? Mun mielestä se on hyvä legenda. Joo. Forssa on Forssa ja sillä selvä. Sano! Pesuvati! Pesu! Sano! Pesuvati! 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 Se on aika normaalisti. Hyvää päivää! Päivää! Tervetuloa tänne Forssaan. Forssalaiset ei osaa sanoa F ollenkaan. Pitääkö tämä paikkaansa? En tiedä. En ole tullut ajatelleeksi sitä, että tuleeko F vai F takkaa. Musta tuntuu, että se ei tule, kun sanot F, niin se ei ollut F. Jaa. Joo, mä tämmönen, niin osaatko sä kuitenkin sanoa F tarvittaessa? Kyllä. No sano. No F. Tervehdys alkuasukas. Oletko sinä forssalainen? Olen. Sä ilmeisesti kaipaat vähän pidemmälle, kun sulla on New Zealand teepaita tuossa noin. No entä? Mikä on sun mielipiteesi Forssasta, kun usein ihmiset mieltää, että esimerkiksi nuoremmat ihmiset, että Forssa olisi täysin mitään sanomaton paikkakunta, niin pitääkö se paikkaansa? No, ei. No, perustelepa. No, Forssassa on paljon monia harrastusmahdollisuuksia. Esimerkiksi? No, Ankkalammen kyläminen. No. Pahasuinen tyttö. Mulle suositeltiin, että Forssassa parasta on tämä Ankkalammikon kyyläminen, niin ootko sä samaa mieltä? No, tiedä jos ihan parasta on. Mut kuitenkin yksi parasta asioista Forssasta. Forssassa. Joo, joo. Hienoja asioita. Joo. Kuinka pitkään sä oot tätä Ankkalammikkoa tässä kyyläillyt? No, 10 minuuttia. Sillä se on. Joo, vähän kurasta. Vähän se on kurasta, mutta vähän. Se on vähän niinku tää kuvastaa niinku Forssaa ja näin päin pois. Forssalainen sielun maisema, vähän kuranen, mutta sympaattinen. Voi! Eikö se ole hienosti sanottu kuitenkin? Joo, että kuitenkin realiteetit pitää mukana. Wow! Herkkää! Lönnruti olisi pitänyt tulla tänne näin. No niin, nyt on aika aloittaa sitten tämä meidän virallinen matkailuosuus. Missä me tällä hetkellä tarkalleen ottaen olemme? Me ollaan Forssassa Kuhalankosken partaalla. Forssan kohdussa. Loistavaa. No tässä me tullaan sitten sille alueelle, jossa tämä maailma on syntynyt. Eli tuohon rakennukseen, tuohon tuli puuvillat Amerikasta. Ja tuolta vedettiin bluesia yllä sen jälkeen. Ja sitten ne kehrättiin tässä alueessa kehräämössä langaksi, puuvillalangaksi. Siis maailma perustettiin tässä näin. No teollinen maailma, Suomen teollinen maailma voisi sanoa näin, voisi sanoa ihan oikeasti. Täällä on, me koneet tehtiin, itse suunniteltiin, että tämä on, siis tämä oli todella tämmöisen suomalaisen teollisuuden ihan syntysijoja. No, nämä nurkat tässä. Okei, okay, no niin, hienoa. Ylevöittää, kun tuo torni teitä miehiä No ei me siihen piippuja tarvita, kyllä meidän pitää noin pumpulienkelit siitä puolesta huolemme. Tämä on naisten kaupunki, täällä on ihania naisia ja paljon. Kiitoksia, loistavaa. Minä menen niitä sitten tsekkaamaan jatkan virallista kierrosta. Okei. Hyvä jatkoa, hyvä. Hei hei. Pointia. Toinen virallinen matkailuosuuskohta on Elävien kuvien teatteri. Tämä on Suomessa ensimmäinen maaseutuelokuvateatteri, perustettu 1906. Tällä hetkellä Euroopan vanhin toimiva elokuvateatteri. Onko näin? On, ihan varmasti. Onko? On. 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 Näin muuten on. Täällä järjestetään kaiken maailman tämmöisiä niin mykkäelokuvaa. Esimerkiksi eikö mykkäelokuvafestivaali järjestetään Forssassa kerran vuodessa? Joo, se on järjestetty. Tämä on nyt 8. kerta tänä vuonna, kun järjestetään. Niin näytetäänkö täällä siis ihan ns. Normaaliakin elokuvia sitten? Joo, täällä on, järjestetään talviaikaan, järjestetään ihan normaalia elokuvaesityksiä. Täällä on ihan ajanmukaiset esityslaitteistot ja äänentoistolaitteistot, vaikka ne on piilotettu tänne Elävien kuvien teatterin rakenteeseen. Nyt tänne Forssan kolmannessa virallisessa matkailuosuuskohteessa. Tämä on, mikä tuo viihdeuimalan vesihelmi? Mikä erottaa viihdeuimalan tavallista uimalasta tai jostakin kylpylästä? No viihdeuimala on paikka, jossa on kylpylän palvelut, mutta ei ole majoitusta katon alla niin sanotusti. Eli enee
ne yksiselkoinen terapiaaltaat ja muut löytyy. Okei, okay. Mut vois tää nyt tulla niinku olemaan niinku NS viihteellä, tajusit sä? En mä tiedä, onko täällä alkoholitarjoiluja, en ole paikan henkilökuntaa. Joo, loistavaa. Minä olen kiitollinen tästä, pidätpä sitsesi pinnalla. Yritetään pitää. Se on vähän niinku viihdetaitelu, tää on ihan vaikeeta hommaa pinnalla pysyminen, mutta no, kyllä se siitä. Voi olla. Mua kiinnostaa itse asiassa aina nämä, niin nämä paikalliset, että mistä helkkarista ne keksii sanottavaa ja kirjoitettavaa, kun eihän täällä tapahdu yhtään mitään. Selvitämme muuten saman tien senkin. Forssan lehti. Täällä on Forssan lehti. Onko teillä tää Forssan lehti täällä, onko teillä toimitus auki lauantaisinkin? Kyllä. No niin, hei, me tullaan antamaan haastattelua tänne näin. Mua niin kiinnostaa tää, että kun aina oletetaan, että kun on paikallislehti toimittaja, niin että mistä helkkarista ne kirjoittaa niitä juttuja, kun ei täällä tapahdu kuitenkaan yhtään mitään. Voi täällä tapahtuu ihan mahdottomasti. Mut siis ihan oikeesti, siis miten ihan oikeesti, niin siis vaatiiko se hillitöntä aivoriiheilyä ja palaveraamista, että te saatte niin kuin päivän lehden aikaiseksi, koska vai meneekö se niiden lehmänpoikimisten uutisoinniksi sitten? Ja onhan se välillä sitäkin, mutta kyllä meillä aika pätevä uutispäällikkö on, että sitä kautta tulee aika hyvin niin matskua. Mitäs sulla siellä, kuka siellä on? Tässä on tämmönen vähän kiusallinen tilanne, kun tommonen paska huutaa korva. Hei, onks tää niinku henkilökohtainen puhelu vai onks se työasioita hoitelet? Suostuksen tähän. Mä voisin antaa... Otat. Kuka siellä on? Etkä. No niin, kuka sä oot, oikein oot? Halo? Se on Ari Peltonen SubTV:ltä, hyvää huomenta. Niin kuka sä oikein oot ja miksi sä tänne soitit? Se ei varmaan suostu. Ai sulle soitettiin. Siis kuka sä oot? Leevi. Mitä sä teet työksessä? Pienyrittäjä ja Forssan jalkapalloklubin toimenjohtaja. Haluatko antaa lausunnon? No jonkun, anna nyt joku lausunto, niin ihmiset saa tietää sitten joku oleellista. Kiteytä nyt jotain oleellista siellä niin. Matto on pesemättä. Se sopii Forssan sloganiksi vähän mainiosti. Kiitoksia. Lyönkö luurin korvaa? Koska me kaikki olemme symbolisesti pikku maksalaatikko laatikoita, minä menen katsomaan, miten maksalaatikko laatikoita oikein valmistetaan täällä Forssassa. No niin, nyt olemme kaikkein pyhimmässä Forssassa, eli maksalaatikotehtaan sisällä. Ja nyt minä haluaisin nähdä, Anne Kultaseni, että miten maksalaatikko oikein päätyy kauppojen hyllylle. Eli voisi esittää tämän prosessin meille. Joo, eli tässä on keitetty maksalaatikkopuuro. Se jäähdytetään. Siihen on päälle lisätty rusinat. Sieltä tulee putkeen pitkin maksa ja siirapit. Joo. Sitten tässä sekoitetaan se massa. Otetaan ulos. Ja sitten se päätyy tuonne rookeihin ja sieltä se lähtee annosteluun kautta uuniin. Eli tuolla niin sitten se menee tuohon tavallaan noihin laatikoihin. Joo. Sitten tuolla. Siinä menee valmista annosteltua maksalaatikkoa. Mitäs noille ton jälkeen tapahtuu sitten? Ne menee uuniin? Uunin läpi ja tulee tuolta toisesta päästä kypsänä ulos. Kuinka mitkä ne on siellä uunissa ja paljon siellä on lämpöä? Siinä on yli 200 astetta lämpöä ja se on siellä jonkun 40 minuuttia. Aha, niin pitkään? Joo. Selvä. Mennään katsomaan, mitä se näyttää sitten. Nyt tulee tuosta sitten pojies sitten sieltä uunista. Kato, tää tuli just loistavasti. Oi, kun se söpön näköistä. Mitäs syö se itse maksalaatikkoa? Kyllä mä syön itse maksalaatikkoa. Tykkäänkin oikein. Ai jaa. Mutta meneekö tää, koska koululaisilla on usein tuommoista niinku traumaattista kokemusta tuonne maksalaatikosta, niin tää ei mene kuitenkaan kouluun tililihan seuraksi tavallaan. Niin. Vaan tää on ihan niinku kaupasta ostettavissa pelkästään. Joo, vai? Kyllä. Mikä tässä on niinku Forssan maksalaatikossa niin sen salaisuus? Onko sulla mitään hajua? Voit sä kertoa meille noin sisäpiirin tietoa? Siinä on varmaan se hyvä perinteinen resepti. Herranen aika sentään. Siis ne ihmiset, jotka on töissä makkaratehtaassa, on sanonut, että sen jälkeen kun näkee, miten makkaraa valmistetaan, niin sitä ei voi syödä. Mutta tämä oli yllättävänkin inhimillistä toimintaa.